Mä tulin taas tänne merelle ja mä tulin oikeesti katsomaan näin netistä, että tuolla on tommonen nyt semmonen pitkä tuhatjalkane. Tää ei oo se oikeesti mitä mä oon tänään odottanut, se on vielä jonkun matkan päässä tästä, mut mä näin netistä tosiaan, että täällä on nyt tämmönen tulossa just tähän lukkoihin. Tuolla tommonen. Siinä tuli bonuksena tommonen. Tän niminen, jos se näkyy yhtään. Menis nyt vähän pilveen, niin näkis. Tää on kanssa 300... Onko se 4 metriä? Pitkä. Tää on 100 metriä pitempi kuin toi Silja Symfoni esimerkiksi, mikä menee Helsingin ja Tukholman välissä. Se on 200 metriä. Mitä se on 4 metriä? Tää on yli 300 metriä. Eli 900. Tää on just pikkusen pari jalkaa alta 1000 jalkaa. Nää on nää isoimmat, mitä menee. Mä oon odottanut yhtä toista laivaa. Mut se on vielä joku 10 mailia tästä lukoilta. Mutta tässä nyt saatiin 2 näitä. Tää tuli ihan bonuksena. Mä en huomannut, että tämmönen on tulos täältä toisesta suunnasta. Täällä tuulee. Eilen tuuli 85 kilometriä tunnissa, mut nyt tulee jonkun verran, että se vähän voi kohista tähän, en tiedä. Ei haittaa, ei voi mitään, enkä mä näe tässä yhtään mitään. Se mua vähän nyt harmittaa, että toi aurinko tuli noin ihan tossa suoraan. Joo, tässä ei oo paras nyt. Tuulee ja aurinko paistaa suoraan vastaan. Mutta tommonen. Toi tulee muuten tuolta. Se lähti liikkeelle. Missä se on? Näkis nyt tästä sen verran. Onko se tuolla jossain? Se taitaa olla kanssa 1000 jalkainen. Niissä toisissa laivoissa on toi ohjaamo, tai toi on tossa edessä keulassa. Ja tossa toisessa, kun tulee toisesta suunnasta, siellä on tuolla takana. Katsotaan kuinka pitkä toi on. Siinä. Tonniminen. Peräs muuten, lukeeko siellä jotain? Tuolla. Siinä se tulee.